Hei vaan, mitä Morjesta. kuuluu? Kiitos, oikein hyvää. Mun piti sitä sulta kysästä. Joo, oikein hyvä kuuluu myös tänne. Noniin, se on hyvä. Aloitetaan vaikka siitä, että sä voit kertoa vähän, että kuka sä oot ja mitä sä teet. Markku Alkvist ja tanssiorkesteri Zubidoo, solistina toimin. Noniin, joo. No kerro meille vähän lisää tästä teidän bändistä, että millaista musiikkia ja ketä kaikki teet siinä on. Okei, Zubidoo on viihteellinen tanssiorkesteri. Aloitettiin joskus 2003 ja erilaisia kokoonpanoja on ollut. Ajan saatossa hyviä muusikoita on ollut meidän mukana. Nykyinen kokoonpano on Iiro Salmi, koskettimet, kitara, Jarvo, Jorma Niemi, haitari, Mika Alkvist veljeni on bassossa ja meidän nuoruutta edustaa Henri Lintula, tuore Sibelius Akatemia opiskelija, iloinen kaveri, joka tuo meidän semmoisen kokoonpanoon sitä iloa ja energiaa. Noniin, kuulostaa hyvälle. Kyllä. Mitäs mä huomasin, että teiltä on tämmönen levynpoikainen tullut. Joo, me päätettiin tällainen sitten toteuttaa Jarkko Salmen ehdotuksesta. Hän on säveltänyt tämän ja Sanna Mustonen on tehnyt loistavat sanat ja huumorin siemen pilke silmäkulmassa ja kuitenkin niin kuin tosissamme ja vakavasti niin jatkettiin Matean Tepon Kaiken takana on nainen, Simo Silmun Tavallinen mies, tavallinen nainen teemaa ja me tuotettiin sitten tällainen niin kuin Suomalainen mies rakastaa. Noniin, kuulostaa hyvälle. Pakko kysyä sen verran, että kun te olette kuitenkin suht hyvän tovin tässä jo musiikin parissa pyörinyt, että minkä takia tulee vasta nyt omaa musiikkia? Ja se on muuten hyvä kysymys. Aika on vaan otollinen, valmis. Me ollaan valmiita siihen nyt. Meillä on hyvä porukka. Me jutellaan paljon, meillä on hauskaa, me välitetään toisistamme. Kaikki vaan on loksahtanut niin kuin silleen, että nyt on sen aika ja tämä tuntuu sopivalta, niin ei siihen sen kummosempaa syytä sitten niin kuin tarvita. Joo, kuulostaa oikein hyvälle. Kyllä. No millaisia odotuksia sulla on nyt levyltä ja levyn jälkeiseltä ajalta? Että levystä löytäisi jokainen kuulija jotain tuttua, että se jää nähtäväksi, mutta toivottavasti niin kuin ihmiset kuuntelee ja jollain tavalla pitää siitä ja saa heidät liikkeelle ja tulee katsomaan ja kuuntelemaan ja tanssimaan siellä, missä me ollaan sitten, että me voidaan jutella sitten lisää. Se on niin kuin päällimmäisin ajatus ja ehkä sitten niin, kun sieltä on tulossa uuttakin musiikkia sitten vielä. Noniin, mukava kuulla, me jäädään innolla odottamaan. Onko sulla vielä jotain, mitä sä haluat kertoa, kenties sanoa jonkinnäköisiä terveisiä? Joo. Suomalainen mies levyn myötä, niin mä toivon kaikille oikein hyvän joulun alusaikaa. Käykää tanssimassa, kuunnelkaa musiikkia ja tulkaa ihmeessä juttelemaan, niin, niin päästään paremmin tutuiksi. Noniin, tehkää näin. Kiitos sulle. Kiitos haastattelusta ja kiitos kaikille katsojille ja kuuntelijoille, että jaksoitte loppuun asti. On jo alkaa